Thank you. Viisi kuulla. Viisitoista. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. 120 yli, pitkä oikee, tosi hidas, kirraa vähän. Jatkuu oikein eri aukeaa yli, nypyn pidä 5. Pitkä vasen tosi hidas, mene. 5. Pitkä oikea täys, pidä 7. Hyppy keskeltä, pitkä vasen täys, kirraa yli nypyn. 5. Lyhyt oikea täys, 300. Oikea K, aja, ehkä liukas. 8. Pikku nyppy vasellalta täys 150. Hae oikee, kirraa muurilta, loiva, mene ja pidä, huomio, varo 120. Vasen keskeltä jatkuu muurilta, vasen tosi hidas risteys kivi sisällä. Tuplanyppy täys. 100. Lyhyt vasen eri, mene, ehkä liukas. Ja oikee täys 6. Muurilta oikee täys. Miinus yli pikkunyppy 7. Vasen loiva, kivi sisällä, vettä, huomio 120. Oikee tosi liukas jarru. Lyhyt vasen tosi hidas risteys muista. Ja oikee täys 250. Lyhyt oikee täys 250. Vasen täys keskeltä. Huomio 160. Vasen nopea pinta. Tiukka. Ja oikee loiva. Aukeaa yli nypyn pidä. 4. Pikkunyppy keskeltä täys. Vasen eri kirraa. Aukeaa yli nypyn 5. Oikee eri kirraa vähän. 130 yli. Oikee täys. 130. Lyhyt oikee täys 4. Lyhyt vasen täys. Aukeaa yli nypyn kirraa loivaksi. Ja oikee loiva yli nypyn menee ja aja. Huomio 130. Oikee jarru 4. Vasen nopea kirraa menee. 7. Oikee eri menee, varo sisä. Huomio 7. Vasen hidas risteys tiukka, kirraa vähän ahdas.